Tänään piti kuvata ihan toisenlaista videota, mutta tuossa tuli muutama muuttuja matkaan, niin sen sijaan otetaan pöydälle tällainen Elecrovin 26-in-1 Learning Kit Arduino Uno R4. Tämä on siis Arduinoon opetteluun tarkoitettu aloituspaketti. Tämä video on tehty yhteistyössä Elecron kanssa. Elecron lähetti minulle tämän kitin testiin ja esittelyyn. Kuvauksesta löytyy myös affiliate tai linkki tähän tuotteeseen, jos sinulta kiinnostaa tällainen ostaa. Siitä tulee minulle ihan pieni komissio, muutama roponen, eikä se maksa sinulle sen enempää. Mutta niin kuin aina, minä kerron tästä ihan rehellisesti omat fiilikset ja mitä minä olen tästä mieltä. Jos joku asia on hyvä, minä sanon sen, ja jos joku on huono, minä sanon myös sen. Tämä on siis Arduinon opetteluun tarkoitettu aloituspaketti, mutta minä en ajatellut tehdä tästä sellaista videota, missä käydään jokainen oppitunti yksitellen läpi. Ainakaan vielä. Tässä videossa katsotaan ensin, mitä paketissa tulee mukana, mitä näillä antureilla ja moduuleilla voi käytännössä tehdä, ja lopuksi testataan yksi ihan perusjuttu, eli nappi ja LED. Se kuulostaa ehkä tylsältä, mutta siinä on oikeasti koko mikrokontrollerin perusidea. Joku asia tapahtuu, Arduino lukee sen ja Arduino tekee sen perusteella jotain. Juuri siitä kaikki nämä projektit lähtevät liikkeelle. Meiltä löytyy täältä hyppylankoja, USB-kaapeli, jonkunnäköinen kaukosäädin. Ja nyt tällä kertaa laittaa joku näistä nappisysteemistä toimimaan. Tämä paketti on Elecrovin 21-in-1 Learning Kit Arduino Uno R4. Mukana tulee Arduino Uno R4 Wi-Fi ja sen lisäksi kasa erilaisia moduuleita, antureita, näyttöjä, moottoreita ja muita pieniä elektroniikkaosia. Tämän idea on selvästi se, että aloittaminen olisi mahdollisimman helppoa. Perinteisessä Arduino-harjoittelussa pöydällä on usein koekytkentelevy, sitten on hyppylankoja, sitten on vastuksia, sitten on antureita ja lopuksi mietitään, miksi mikään ei toimi, koska yksi johto on väärässä reiässä tai vastus puuttuu tai maa ei ole yhteinen. Tässä paketissa iso osa siitä alkuvaiheen johtosotkusta on yritetty ottaa pois. Nämä on tehty tällaisia hyvinkin yksinkertaisia plug and play malleja niin sanottuja. Moduulit ovat valmiina pienillä piirikorteilla ja tarkoitus on, että niitä voi käyttää helpommin valmiiden esimerkkien kanssa. Tämä ei tietenkään tarkoita sitä, että elektroniikkaa ei tarvitsisi ymmärtää ollenkaan, mutta aloitteelle tämä voi olla paljon mukavampi tapa päästä alkuun, koska ensimmäinen onnistuminen tulee nopeammin ja se on oikeasti tärkeää. Minullakin oli semmonen piuhasotkuhärdeli Arduino AliExpressistä tilattu aloituspaketti jo kauan aikaa sitten, mutta en minä oikeastaan ikinä sit mitään rakentanut, mutta tällä nyt kun minä olen oppinut tekemään näitä, niin minä olen hyödyntänyt sieltä niitä johdonpätkiä ja antureita sun muita, ettei siinä kyllä paljon enää jäljellä. Tässäkin nämä on itse asiassa aika näppärästi tehty, että nämä saa napsautettua täältä pois, jos jonkun anturi haluaa johonkin ottaa johonkin käyttöön. Opettelu tämä tämmöinen boardi on kyllä ihan varmasti asiallinen. Minun mielestä tällaisen paketin tärkeä idea ei ole se, että tässä on mahdollisimman monta osaa, vaan se, että tässä näkee nopeasti mitä kaikkea Arduinolla voi tehdä. Arduino ei ole vain vilkkuva LED, vaikka siitä yleensä aloitetaan. Arduino voi lukea nappeja. Releillä nyt voi ohjata mitä tahansa. Näyttöjä voi ottaa käyttöön. Tämä on varmaan joku DHT-anturi, temperature humidity sensor, etäisyysmittari, IR-vastaanotin, äänisensori, on-off kytkin, jonkunasteinen kiihtyvyysmittari, liukusäädin, eli voidaan mitata valoa, voidaan havaita liikettä PIR-sensorilla, säätää vaikka servon asentoa tai ääntä saadaan ulos, mitata valoa, kiihtyvyyttä. Tässä on tosiaan vähän niin kuin all in one. Tää on tää Arduinonkin kiinnittäminen tämmönen ihan plug and play. Näistä minä tykkään, että tässä on tämmöiset jalat tehty tähän. Tätä pystyy niin helposti pitämään sitten tässä pöydällä.
Noin, Arduino on siellä paikallaan. Noin, nyt se on meille kytkettynä tietokoneeseen, niin voidaan jotain kohta tehdä. Eli tää on vähän tämmönen idealaatikko. Näitä osia kun katsoo, niin kyllä tässä tulee kaiken näköistä, mitä näissä voisi rakennella. Tästä voisi tehdä kasvikastelumuistutuksen, postilaatikkohälyttimen, vesivuotovarottimen, jonkun automaattisen luukun, tai miksei niin kuin joskus nuorempana tuli tehtyä, niin joku typerä, mutta hauska pöytähärveli. Ja tällähän nyt voi tehdä kaikkia noita, ainakin jonkinlaisen version. En käy tätä pakettia läpi niin, että luen vain pitkän listan osia. Se olisi aika tylsää. Sen sijaan jaetaan nämä muutamaan järkevään ryhmään. Silloin näkee paremmin, mitä näillä oikeasti tehdään. Ensimmäinen ryhmä on napit ja kytkimet, toinen ryhmä valot ja äänet, kolmas ryhmä erilaiset sensorit, neljäs ryhmä on liike ja etäisyys. Kuudes ryhmä on sitten nämä moottorit ja ohjaimet. Niin täällä oli vielä tämmönen kosteusanturi, tämän voi laittaa vaikka kukkaruukkuun pystyyn. Sitten meillä on mikroservomoottori, eli 3D-tulostimista tavallaan tuttu tämmönen steppermoottori. Mikäs meillä täällä vielä on? Täällä on parikin jotain juttua. Vai onko nämä nyt yhdessä? Joo, nämä olikin näppärästi nämäkin yhdistetty. Siinä on vielä yksi, tämä onkin I2C-näyttö. Ei yhtään huono systeemi. Laitetaan vielä takaisin pussiin tuo kuitenkin. Ettei hajoa. Nyt meillä onkin laatikko sitten tyhjä. Aloitetaan ehkä yksinkertaisimman päästä, eli nappeista ja kytkimistä. Nappi on elektroniikassa todella yksinkertainen asia, mutta samalla se myös todella tärkeä asia, koska napilla ihminen voi antaa laitteelle käskyn. Nappi voi tarkoittaa, että valo päälle, valo pois, tai seuraava valikko, hälytys kuitattu, käynnistetään moottori, tai vaikka mittaus alkaa. Arduino lukee napin tilan, eli onko nappia painettu vai ei. Sen jälkeen ohjelma päättää, mitä tehdään. Tässä kohtaa opitaan ensimmäinen todella tärkeä ajatus. Elektroniikkaprojekti ei ole pelkästään sähköä. Se on myös logiikkaa. Jos tämä tapahtuu, teet tämä. Jos nappia painetaan, sytytä LED. Jos nappia painetaan, sammuta LED. Jos nappia pidetään pohjassa, tee jotain muuta. Tällä samalla ajatuksella toimii melkein kaikki automaatio. Seuraavana ovat LEDit ja summeri. LED on ehkä se kaikkein klassisin Arduino-harjoitus. Ja moni voi ajatella, että LEDin vilkuttelu on turhaa, mutta ei se täysin turhaa ole. LEDillä laite kertoo käyttäjälle, mitä se tekee. Vihreä valo voi tarkoittaa, että kaikki on kunnossa. Keltainen valo voi tarkoittaa odotusta. Vilkkuva valo voi tarkoittaa hälytystä. Ja summeri voi tehdä hälytyksen. Ajastimen, parkkitutkan piippauksen, näppäinäänen tai vaikka merkkiäänen siihen, että mittaus on valmis. Monessa oikeassa laitteessa nämä ovat ihan perusasioita. Laite mittaa jotain, laite päättää jotain ja sitten se kertoo ihmiselle valolla tai äänellä mitä tapahtuu. Siksi LEDit ja summeri eivät ole pelkkää leikkimistä. Sitten mennään sensoreihin. Valoanturi mittaa valon määrää. Tällä voi tehdä esimerkiksi hämäräkytkimen. Eli kun tulee tarpeeksi pimeää, valo syttyy. Tai kun aurinko nousee, valo sammuu. Tätä voi käyttää myös vaikka aurinkopaneeliprojekteissa. Ei välttämättä tarkkana mittalaitteena, mutta suuntaa antavana anturina. Jos valo on enemmän toisella puolella kuin toisella, paneelia voisi yrittää kääntää valoa kohti. Tällaisia antureita käyttämällä pääsee kiinni siihen ajatukseen, että laite voi reagoida ympäristöön. Se ei vain odota nappia, vaan se katsoo itse mitä ympärillä tapahtuu. Lämpötila ja kosteusanturi on yksi hyödyllisimmistä perussensoreista. Tällä voi tehdä pienen sääaseman, huoneen lämpömittarin, kasvihuoneen seurannan, 3D-tulostusfilamentin säilytyslaatikon kosteusseurannan tai vaikka hälytyksen, jos lämpötila nousee liian korkeaksi. Tämä on sellainen anturi, josta tulee heti oikeita käyttökohteita mieleen.
Minulla esimerkiksi on kotiautomaatiossa paljon lämpötila- ja kosteustietoja, ja niillä voi tehdä yllättävän paljon. Esimerkiksi minä ohjaa tuolta suihkukaapin poistopuhallinta tällaisella anturilla. Yhtäkkiä pieni halpa palikka alkaa kertoa tietoa maailmasta. Maan kosteusanturi mittaa nimensä mukaan sitä, kuinka kostea multa on. Tästä tulee heti mieleen kasvien kastelumuistutin. Arduino voisi mitata, onko multa kuiva. Jos multa on liian kuiva, LED syttyy. Tai summeri piippaa. Tai näytölle tulee teksti, että kastele kasvi. Ja jos tähän yhdistäisi vaikka pienen pumpun ja releen tai transistoriohjauksen, niin tästä voisi tehdä automaattisen kastelujärjestelmän. Tässä kohtaa pitää kuitenkin muistaa, että kaikki maan kosteusanturit eivät ole ikuisia, varsinkin sellaiset, missä metallipinnat ovat mullassa. Voivat ajan kanssa hapettua, mutta opetteluun ja kokeiluun tällainen on oikein hyvä, ja idea on tärkeämpi kuin se yksittäinen anturi. Mitataan ympäristöä, tehdään päätös ja ohjataan jotain sen perusteella. Vesianturilla voi tunnistaa, onko anturin päällä vettä. Tällaisesta tulee heti mieleen vesivuotovaroitin, esimerkiksi pesukoneen alle, lämminvesivaraajan lähelle, akvaarioprojektiin tai johonkin paikkaan, missä vettä ei pitäisi olla lattialla. Jos anturi huomaa vettä, Arduino voisi sytyttää punaisen ledin, soittaa summeria tai lähettää Wi-Fi-version kautta ilmoituksen eteenpäin. Tämä on sellainen anturi, jossa näkee hyvin, miten pienestä kokeilusta voi mennä kohti oikean hyötyprojektia. Ensin pöydällä testataan, että anturi reagoi vesitippaan, sitten mietitään, miten siitä saisi oikean hälyttimen, mihin se laitetaan, miten se saa virran, miten hälytys kuuluu ja mitä tapahtuu, jos Wi-Fi ei toimi. Nämä ovat niitä kysymyksiä, joilla lelu muuttuu projektiksi. Äänianturilla voidaan tunnistaa äänen voimakkuutta. Tällä voisi tehdä esimerkiksi taputuksesta toimivan valon, tai melutason ilmaisimen, tai laitteen, joka reagoi kovaan ääneen. Tässä pitää olla realistinen. Tällainen perusäänianturi ei yleensä ymmärrä puhetta. Se ei tiedä, mitä ihminen sanoo, se vain huomaa äänen voimakkuuden tai muutoksen. Mutta sekin riittää moneen kokeiluun, esimerkiksi siihen taputtamalla valot päälle. Kaasusensori on kiinnostava osa. Tällaisella antureilla voidaan usein havaita erilaisia kaasuja tai savua suuntaa antavasti. Mutta tässä pitää sanoa heti yksi tärkeä asia. Tällaista opettelukitin anturia ei pidä sekoittaa oikeaan turvallisuuslaitteeseen. Jos kotiin tarvitaan häkävaroitin tai palovaroitin, ostetaan oikea hyväksytty hälytin. Ei rakentaa sellaista pelkästä Arduino-kokeilusta, mutta oppimisen kaasusensori on silti mielenkiintoinen. Sillä voi tutkia, miten anturin lukema muuttuu eri tilanteissa ja miten ohjelmassa tehdään raja-arvoja. Jos arvo on pieni, kaikki on kunnossa. Jos arvo nousee paljon, annetaan varoitus. Tämä on sama perusajatus, jota käytetään valtavan monessa mittausprojektissa. Liekkianturi tunnistaa liekin valoa. Tällä voi tehdä pienen harjoituksen, jossa Arduino reagoi liekkiin. Esimerkiksi LED syttyy tai summeri piippaa, mutta tässäkin pitää olla järki mukana. Tämä ei ole oikea paloturvallisuusjärjestelmä. Tämä on opetteluun tarkoitettu anturi. Sillä voi kuitenkin oppia, miten laite voi havaita tietyn ilmiön ja miten anturin lukemasta tehdään päätös. Tässäkin on sama kaava. Anturi huomaa jotain, Arduino lukee arvon, ohjelma vertaa sitä raja-arvoon ja sitten tapahtuu jotain. Sitten on tämmöinen PIR-sensori, tunnistaa liikettä. Tämmöinen minulla, jos muistatte, siinä ovikellossa tuolla ulkona. Tällaisia käytetään monessa liiketunnistinvalossa, kun ihminen kävelee ohi, valo syttyy. Tällä voi tehdä helposti esimerkiksi pöytäprojektin, jossa LED syttyy, kun käsi liikkuu anturin edessä. Tai pienen hälyttimen, tai automaattisen valon kaappiin, tai laskurin, joka huomaa, että joku meni ohi. PIR-anturi on hyvä, koska se tuntuu heti oikealta automaatiolta. Laite ei odota napinpainallusta, vaan se huomaa ihmisen liikkeen. Tässä on jo paljon samaa ajatusta kuin kodin liiketunnistimissa ja älyvaloissa. Ultraääni etäisyysanturi mittaa etäisyyttä. Se lähettää ääntä, jota ihminen ei kuule, ja mittaa kuinka kauan kestää, että kaiku tulee takaisin. Tällä voi tehdä vaikka pienen parkkitutkan. Kun käsi tai esine tulee lähemmäs, summeri alkaa piipata nopeammin.
tai näytölle voidaan näyttää etäisyys senttimetreinä. Tätä voisi käyttää myös robottiprojekteissa. Robotti voi katsoa, onko edessä este, tai roskis voi huomata, onko kansi auki, tai säiliöstä voi arvioida pinnan korkeutta, jos olosuhteet ovat sopivat. Kiihtyvyysanturi mittaa liikettä, kallistusta ja asentoa. Tällä voi tunnistaa, onko laite suorassa, onko sitä kallistettu, onko sitä ravistettu tai onko se saanut tärähdyksen. Tästä voisi vaikka kallistushälyttimen tehdä, pienen peliohjaimen, tärinäanturilla toimivan hälytyksen tai mittarin, joka kertoo missä asennossa jokin laite on. Tämä on sellainen anturi, joka ei ehkä kuulosta aluksi yhtä käytännölliseltä kuin lämpötila-anturi, mutta kun sitä alkaa miettiä, niin käyttökohteita löytyy paljon. Jos jokin liikkuu, kallistuu tai tärisee, kiihtyvyysanturilla sitä voi yrittää mitata. Näytöt ovat tosi tärkeitä, koska ne tekevät projektista heti ymmärrettävämmän. Jos mittaat lämpötilaa, mutta arvo näkyy vain tietokoneen sarjamonitorissa, projekti tuntuu vielä keskeneräiseltä. Mutta kun sama arvo näkyy pienellä LCD-näytöllä, se tuntuu jo oikealta laitteelta. Tässä paketissa on näyttöjä, joilla voidaan näyttää numeroita tai tekstiä. Numeron näyttö sopii hyvin esimerkiksi ajastimeen, laskuriin, lämpötilaan, etäisyyteen tai vaikka pistemäärään. LCD-näytölle taas kirjoittaa enemmän tietoa, esimerkiksi lämpötila 22 astetta, kosteus 45%, kasvi kuiva, vettä havaittu, liike tunnistettu. Näyttö tekee laitteesta itsenäisemmän. Kaikkea ei tarvitse katsoa tietokoneelta, ja se on iso askel aloittelijaprojektista kohti oikeaa käyttöä. Servo on pieni moottori, joka kääntyy tiettyyn asentoon. Se ei vain pyöri ympäri niin kuin tavallinen moottori, vaan sille voidaan sanoa, että mene vaikka 0 asteeseen tai 90 asteeseen tai 180 asteeseen. Tämä tekee servosta todella hyödyllisin pienissä projekteissa. Sillä voi kääntää osoitinta, avata pienen luukun, liikuttaa kameraa, kääntää anturia tai tehdä vaikka pienen robotin nivelen. Servo on myös hyvä osa opettelun, koska siinä näkee heti liikkeen, kun koodi toimii, osa liikkuu. Ja se on aina palkitsevampaa kuin pelkkä numero ruudulla. Tai sitten tällähän voisi ohjata vaikka sälekaihtimia. Stepper-moottori eli askelmoottori liikkuu askel kerrallaan. Se on eri asia kuin tavallinen moottori. Tavallinen moottori pyörii, kun sille antaa virtaa. Stepper-moottori ohjataan tarkemmin. Sille voidaan sanoa, että otat tietty määrä askelia. Tällaisia käytetään esimerkiksi 3D-tulostimissa, CNC-koneissa ja monissa laitteissa, joissa pitää liikuttaa jotain hallitusti. Tämä on minulle tietysti kiinnostava osa, koska 3D-tulostimet ja CNC-jutut ovat muutenkin lähellä tätä kanavaa. Aloittelijalle stepperi opettaa hyvin sen, että kaikki moottorit eivät ole samanlaisia. Jos halutaan vain pyörimistä, tavallinen moottori voi riittää. Jos halutaan tarkkaa liikettä, stepperi on usein parempi. Relé on osa, jolla pieni ohjaus voi kytkeä isompaa kuormaa. Arduino ei pysty suoraan ohjaamaan mitä tahansa laitetta. Sen pinnit on tarkoitettu pienille virroille ja signaaleille. Relällä voidaan ohjata ulkoista virtapiiriä. Tässä kohtaa pitää kuitenkin sanoa erittäin selvästi, verkkosähkön kanssa ei leikitä. Jos puhutaan 230 voltin laitteesta, silloin pitää tietää mitä tekee. Ja monessa tilanteessa se kuuluu sähköalan ammattilaiselle. Mutta matalajänniteprojektissa releen idea on helppo ymmärtää. Arduino voi päättää, milloin jokin laite kytketään päälle tai pois, esimerkiksi pieni pumppu, valo, tuuletin tai jokin muu turvallinen matalajännitekuorma. Relé on siis se kohta, missä Arduino ei pelkästään vaan se alkaa ohjata maailmaa. Koska tässä on Arduino Uno R4 Wi-Fi, mukana tulee myös langattomuuden mahdollisuus. Ja tämä tekee paketista paljon kiinnostavamman kuin ihan vanhan perusarduinon. Wi-Fillä laite voi lähettää tietoa verkkoon tai hakea tietoa verkosta tai toimia osana isompaa automaatiojärjestelmää. Tässä kohtaa voi alkaa miettiä Home Assistant-tyylisiä juttuja. Esimerkiksi lämpötila-anturi mittaa huoneen lämpöä, Arduino lähettää arvon verkon yli ja joku muu järjestelmä näyttää sen tai tekee sen perusteella jotain. Bluetoothilla taas voisi tehdä lähietäisyydellä toimivia ohjauksia tai kokeiluja. Tässä videossa mie en vielä mene syvälle Wi-Fi- tai Bluetooth-puoleen, mutta se on hyvä tietää, että tämä kortti ei ole vain irrallinen pöytälelu. Tästä voi rakentaa myös verkkoon liittyviä projekteja. Mitäs näistä oikeasti voisi rakentaa? Jos näitä alkaa yhdistellä, niin mahdollisuuksia tulee paljon.
Esimerkiksi kasvinhoitoprojekti, maan kosteusanturi mittaa multaa, lämpötila- ja kosteusanturi mittaa ympäristöä, näyttö kertoo tilanteen ja summeri tai LED varoittaa, jos kasvi kaipaa vettä. Toinen projekti voisi olla vesivuotovaroitin. Vesianturi lattialle, summeri hälyttämään, punainen LED vilkkumaan ja Wi-Fi-versiossa ilmoitus vaikka johonkin järjestelmään. Kolmas voisi olla pieni parkkitutka. Ultraäänisensori mittaa etäisyyttä, näyttö näyttää senttimetrit ja summeri piippaa nopeammin, kun este tulee lähelle. Neljäs voisi olla automaattinen valo. PIR tunnistaa liikkeen, valoanturi katsoo onko pimeää ja Arduino päättää sytytetäänkö valo. Viides voisi olla pieni sääasema. Lämpötila, kosteus, näyttö ja ehkä Wi-Fi-yhteys, jolla arvot saadaan talteen. Kuudes voisi olla robottiprojekti. Ultraäänisensori tunnistaa esteen, servo kääntää anturia, stepper tai moottori liikuttaa jotain ja Arduino tekee päätöksiä sen perusteella, mitä sensorit kertovat. Eli kun näitä osia katsoo yksittäin, ne voivat näyttää pieniltä ja yksinkertaisilta, mutta kun niitä alkaa yhdistelemään, niin niistä alkaa tulla oikeita projekteja. Tehdään tähän loppuun yksi todella yksinkertainen testi, eli nappi ja LED. Idea on tämä, kun nappia ei paineta, LED on pois päältä, kun nappia painetaan, LED syttyy. Tässä ei ole vielä mitään ihmeellistä, mutta tässä on koko logiikka, jota käytetään isommissakin projekteissa. Arduino lukee sisääntuloa, eli nappia, sitten ohjelma tarkistaa, mikä tilanne on, ja sen perusteella Arduino ohjaa ulostuloa, eli LEDiä. Tämä sama ajatus toimii myös muissa projekteissa. Jos maan kosteus on liian pieni, sytytä varoitusvalo. Jos etäisyys on liian pieni, piippaa summerilla. Jos lämpötila on liian korkea, käynnistä tuuletin. Jos vettä havaitaan, tee hälytys. Eli vaikka tämä demo on yksinkertainen, se ei ole turha. Tämä on se ensimmäinen palikka, jonka päälle kaikki muu rakennetaan. Tällainen paketti sopii erityisesti ihmisille, ketkä haluaa päästä nopeasti alkuun. Jos Arduino kiinnostaa, mutta ei halua heti ensimmäisenä tilata 10 erillistä sensoria eri kaupoista, tällainen valmis setti on helppo tapa aloittaa. Tämä sopii myös nuorelle harrastelijalle, koulukäyttöön, maker-tyyliseen kokeiluun tai sellaiselle, joka haluaa nopeasti testata jotain ideoita. Tämä sopii myös ihmiselle, joka ei vielä tiedä mitä haluaa rakentaa, koska tällainen laatikko antaa ideoita. Kun näet sensorin, alat miettiä, mitä tällä voisi tehdä. Kun näet servon, mietit, mitä tällä voisi liikuttaa. Kun näet näytön, alat miettiä, mitä tietoa siihen voisi näyttää. Ja se minusta tämän tyyppisen paketin suurin vahvuus. Se ei ole vain osalaatikko. Se on idealaatikko. Ja tämä on myös oikeastaan aika hyvä, että nämä saa irti täältä levystä, jos haluaa sitten käyttää johonkin projektiin. Tämä ei ehkä ole paras paketti sellaiselle, kuka haluaa ostaa mahdollisimman halvalla jokaisen sensori erikseen. Jos tiedät tarkalleen, että tarvitset vain yhden lämpötila-anturin ja yhden releen, niin silloin tällainen iso kitti ei ole järkevä ostos. Tämä ei myöskään korvaa elektroniikan perusopettelua. Valmiit moduulit helpottavat alkuun pääsemisessä, mutta samalla se voi piilottaa osan asioita, mitä pinnien, vastusten ja kytkentöjen taustalla oikeasti tapahtuu. Eli jos on tavoite oppia elektroniikkaa aivan juuritasolta, kannattaa jossain vaiheessa tehdä ihan niitä perinteisiä koekytkentelevyharjoituksia. Mutta aloittamiseen tämä on todella hyvä, koska jos harrastus tyssää heti mahdottomaan johtosotkuun, niin silloin ei opi sitä vähääkään. Minun ensifiilis tästä paketista on ihan positiivinen. Ei sen takia, että taisi jotenkin hirveän ihmeellinen, vaan siksi, että tämä on aloittelijalle kokonaisuutena todella pieni kynnyksinen aloittaa. Tässä on paljon semmoisia palikoita, joilla voi ymmärtää mikrokontrollerien perusidean. Luetaan jotain, päätetään jotain ja sen perusteella tehdään jotain. Se on koko homman ydin. Ja kun tämän ymmärtää, sen jälkeen voi rakentaa vaikka ja mitä. Sääasemia, hälyttimiä, robotteja, kotiautomaation palikoita, testilaitteita tai ihan vaan typeriä pöytähärveleitä, mitkä ovat hauskoja. Eikä minun mielestä kaikesta tarvitse aina olla järkeä, kun näitä rakentelee. Joskus voi rakentaa jotain täysin turhaakin, siinäkin oppii paljon. Elekrolla on 26 oppituntia tähän hommaan, eli tästä saisi tehtyä kyllä kokonaisen Arduino-sarjan. Tässä videossa käytiin vasta läpi, mitä kaikkea näillä voisi tehdä.
Mutta jos aihe kiinnostaa, niin tästä voidaan tehdä jatko-osiakin, vaikka useampiakin. Voitaisiin käydä nuo oppitunnit vaikka yksitellen läpi, testata miten hyvin ohjeet toimivat, mitä aloittelija niistä oppii ja mitä projekteja niistä voi oikeasti jatkokehittää. Jos tämä video saa sanotaan vaikka 500 tykkäystä, pistä siis peukkua. Ja minä otan sen merkkinä, että tämä kiinnostaa teitä. Ja sitten voidaan alkaa käymään tätä kittiä oikein kunnolla läpi, oppitunti kerrallaan. Mutta siinä oli ensimmäinen katsaus tähän Elecron-kittiin. Tämä ei ollut vielä mikään kovin syvä testi, vaan enemmänkin esittely, mitä näillä voisi ehkä mahdollisesti tehdä. Minun mielestä on tämmöinen kitti niin hyvä muistutus siitä, että miten pienistä asioista voit alkaa tekemään vähän suurempiakin projekteja. Nappi, LED, sensori, näyttö, moottori ja vähän koodia päälle. Niistä alkaa yllättävän moni laite. Jos Arduinot ja ESPit, kotiautomaatio, 3D-tulostus ja kaikenlainen rakentelu kiinnostaa, niin ota kanava talteen. Täällä rakennellaan, kehitellään ja aika usein mokaillaan. Ja se on oikeastaan koko homman idea. Ei tarvitse osata kaikkea valmiiksi. Näitä voidaan opetella. Ja riittää, että uskaltaa kokeilla. Palataan seuraavassa. Morjens.